Toke, noin vuorokausi takana HJK on päävalmentajana ja ilmeisen hektinen sellainen. No toden totta joo, että kyllä se ehkä osasin odottaakin jotain, että varmaan aika kiireinen päivä tulee, mutta kyllä se kaikki mun odotukset ainakin ylitti, että kuinka vauhdikas päivä siitä tuli. Mutta siinä sisälsi pelaajien tapaamisen tietysti siinä alkuun ja osa joukkueelle harjoituksen vetäminen ja sitten sen jälkeen melko iso määrä palavereja ja sitten median tapaamista ja muuta. Että on asioita vielä tietysti paljon, joita on ratkaistava valmennustiimin osalta ja pelaajaliikehdinnän kannalta. Että osa on lähes ulos ja sisäänkin toivottavasti saadaan pelaajia. Että kyllä siinä aika hektinen päivä tosiaan oli, että olisiko mä joskus ilta 8 ollut kotona ja sitten sen jälkeen pitääkin kiittää kaikkia onnitteluja ja tsemppiviestien lähettäjistä, että sitten pyrin ainakin vastaamaan kaikille useammalle 100 ihmiselle henkilökohtaisesti, että oli hieno huomata, että ihmisiä kiinnostaa ja halusivat toivottaa tsemppiä, niin siinä meni sitten jokunen tunti siinä vielä, että yöunet ei nyt ole niin pitkät, mutta no, sen takia täällä ollaan, että töitä tehdään ja fiilikset on hyvät. Kyllä. Mies on tuttuun tapaan täynnä virtaa ja joukkueet toivon mukaan myös ja ilman muuta varmasti onkin. Niin miten sä voit kertoa joukkueen ohjelmista tuleville päiville ennen Belfastin reissua Launin vieraaksi? No joo, ehkä just tuohon virtaan niin liittyen, että päädyttiin siihen, että tuossa keskusteltiin nyt täällä nykyisen staffin kanssa ja muuta, että ohjelma oli ihan erilainen, mutta tultiin siihen tulokseen, että paljon on tapahtunut tässä alkukaudesta ja niin todettiin, että meillä on nyt tämä päivä pelaajilla on vapaa ja vielä huominen, että jokainen saa vähän niin kuin sitten käydä tämän menneen omalla tavallaan ja tehdä pohdinnat ja saa vähän henkistä ja ehkä fyysisetkin lepoa. Ja, koska sitten kun me lähdetään nyt tuossa sunnuntaina sitten kohti tulevia kamppailuja, niin sitten meillä ei niitä taukoja ihan hirveästi olekaan. Että kyllä me sitten harjoitellaan joka päivä ennen kuin me tiistaina sitten lähdetään sinne Pohjois-Irlantiin ja tietysti itsellekin sitten tässä on hyvä nyt on niin kuin saada kaikki valmiiksi, että tässä on paljon, niin kuin mitä äsken viittasin, että mitä tekemistä, mutta totta kai se isoin asia ja fokus on siinä, että valmistaudutaan siihen tulevaan peliin. Mm-hmm. Ja sitä on, siihen on nyt ehtinyt tänään keskittyä, että eilinen meni vähän muissa hommissa, että se on nyt tietysti se prioriteetti numero yksi, että siitä saadaan hyvä tulos ja saadaan hyvä startti, kun pojat tulee sunnuntaina tähän, niin sitten meillä on selvät koordinaatit, että miten edetään. Just näin. Tekemistä riittää ja päiviä on rajallisesti. Uusi päävalmentaja haluaa aina jotain tuoda mukanaan luonnollisesti, niin millaisia asioita nyt on fokuksessa ennen tätä keskiviikon ottelua? No, siis se on niin kuin aikaisemminkin sanoisin, että tämä tilanne, missä nyt joukkue on, niin että on tämmöiseen vähän niin kuin tämä asia ei ole mennyt niin kuin on haluttu, niin se iso asia on nyt saada se joukkueen henkinen tila, niin kuin saada se peli-ilo löytää ja saada semmoinen hyvä itseluottamus tekemiseen, koska onhan meillä niin kuin tosi hyvä joukko, siellä on tosi hyviä pelaajia, mutta ei ole niin kuin alkukaudesta ei ole saatu optimoitua sitä syystä tai toisesta, että se on niin kuin se ensimmäinen asia, että pitää saada tuo joukkue taas rakastumaan ja innostumaan tästä jalkapallosta. Tämä on meidän kaikkien kuitenkin unelma-ammattia ja se pitäisi näkyä joka päivä, joka harjoituksessa ja joka pelissä. Ja se on niin kuin se isoin asia, nostaa se joukkueen niin kuin itseluottamus ja rohkeus tehdä sitä, mitä ne osaa. Sitten me päästään, kun tämä fiilispuoli saadaan oikeaksi, niin sitten me päästään niihin pelillisiin asioihin. Ja kyllä niin kuin ajatuksena on se, että semmoinen yleisesti saada siihen niin kuin semmoista vähän nopeampaa rytmiä ja ehkä jossain määrin vähän suoraviivastetaan ja saada sitä vauhtia jollain tavalla sitten sen kentän täytön ja joukkueen semmoisen niin kuin etäisyyksiä muiden kanssa sitten varmaan niin kuin on semmoisia, mitä nyt huomioitaan tässä näistä viime matseista tehnyt, niin semmoista yritetään saada semmoista niin kuin rentoutta, raikkautta ja kunnon niin kuin drivea tuohon hommaan. Näihin sanoihin hyvä lopettaa. Toivotetaan HJK:n katsojille rentoutta, raikkautta ja drivea viikonloppuun ja palataan Token kanssa lähipäivinä asioihin. Kiitoksia. Kiitos.